Jaha, sehän on taas päivä ja puuhanurkassa ollaan. Tämähän on se savukone, mistä oli juttua jo talvellakin tuossa. Tämä Euroliteen N10 savukone, niin aakastaanpas tämä härpäke ja kokeillaan, jos saataisiin integroitua hienosti rojuja vähän sisään, niin pannaan tämä perinteinen radiokauko-ohjaan siihen. Tämähän nyt on sitten semmonen tappaus, että tässä on tämä kauko-ohjaan tämmönen langallinen tässä versiossa. On tuo nappi tuossa vaan ja silloin kun tuo vihreä pallaa, niin se on niinku valmis, eli lämmennä siihen. Niin jättäisi tämän kaukosjätimen tähän niinku kylkkeen ja tuon panisi siihen niinku kaveriksi sitten. Pystyy niinku langattomastikin ohjaamaan sitä tuolla kaukosjätimellä. Katsotaan onnistuuko ja minkä näköinen se nyt on yleensä tuolta sisällä tämä himmeli. Ruuvia näkyy olevan aika paljon tuossa, niin ei kun pyörittelemään vaan. Aaki sitten tämä mysteerilouta. Katsotaanpas niin 3 ruuvia näkyy tällä sivulla oleva. Ja vielä on 2 tuossa. Joo. Pitää eilen kun piettiin lämmitinliiveä tuossa, niin kamera kahtos semmonen vähän parempi siihen, että ja nettiyhteyttä paranella vähän tänne peränurkkaan, niin saadaan ehkä joskus parempikin live piettyä, mutta kylläpähän siinä nyt ainakin jää kuuluu. Ja kuvakin ehkä jotenkin näkyy. Mikä ettei. Katsotaanpas tuosta parit ruuvit vielä tuosta ja 1 tieltä. Niin joko se sitten ruppee lähtemään. Noin. Nyt sitten tempastaa kans auki. Aha, se lähtee koko pönttö tuosta noin päin ja tuolla näkyy olevan tuommoisia, joo. No niin. Siinäpä sitä tekniikkaa sitten näkyy. Ei oo kovin kaksinen kyllä, mutta ei kun pelloa. Tuo isoin möykky tuossa on tuo musta laatikko, mihinkä mennään 2 johtoa tuonne, niin siinä on lämmitysvastus. Vähän niinku kahvinkeittimessä on semmonen putki kiemura, minkä läpi sitten pumpataan sitä savunestettä. Se menee tuosta ohuesta pillistä. Tuossa näkyy olevan tuommoinen sysäripumppukin. 240 voltin ja 50 Hz tuommoinen, mikä rupeaa tirisemään sitten kun siihen tulee sähköä. Mäntäpumppu, niin kuin lämmittimissäkin on. Ja tuolla on sitten tuommoinen pikkuinen takaiskuventtiili. Ja sitten lähtee tuonne putkeen noin päin. Eli niin se pumppaa niin tuonne suuntaan lientä ja niin lämmitysvastus sitten kun on kuuma, niin se sinne höyrystyy. Ja sitten tulee tuosta suuttimesta ulos, mikä on tuossa. Näitähän on sitten semmosiakin hienouksia, että se jäähytetään tämä savu, mikä lähtee tästä ulos sitten semmoista niinku utua, kylmää utua, niin se sitten niinku valluu sillä tavalla, tai pysyy tuolla lattialla. Kun se jäähytetään, niin se ei silleen niinku nouse ilmaan, täytä koko huonetta, mutta semmosiahan ne on vehkeet. No verkkoliiti on tuolla, sitten on virtakytki on tuossa nurkassa, nyt ei ole töpseli seinässä, niin tätä pystyy tässä niinku näpelöimään ja suojamaat on vejetty tuonne ja tuonne metalliossaan. Sitten on tässä pannun päällä on tuommoinen kaksoismetalli, niin kuin kahvinkeittimessäkin on, niin termostaatti ja ylilämpösuoja on tuolla sitten. Tuossa lukkoo, että 150 astetta ja 15 amperia, että jos se niin ylilämpiää, niin tuo katkaisee sen toiminnan sitten viimeistään.
Ja otetaanpas tuosta noita naruja vähän irti, kun ne on paketoitu, niin katsotaan miten tämä on kytketty, tämä systeemi. Sinne on pantu virtanjohto, on nolloa ja vaihetta tuolleesti ja niin nuo mennään sitten tuonne pumpulle. Ja vastuksen kanssa on sarjassa tämä ylilämpösuoja tiellä. Että jos se pata lämpii liikaa tuolla, niin jostain syystä tämä termostaatti, jos niin olisi juntturassa sille, että se ei katkaisekaan, niin tuo katkaisee sitten viimeisenä. Ja se kun on sarjassa sen kanssa, niin vastukselta häviää silloin virta. Ja tässä näkyy olevan silleesti tämä himmeli koottu, että katsotaanpas, nuo mennään sinne kauko-ohjaimelle, niin tuolta tullaan kytkimelle tullaan vaihe ja sitten se vaihe mennään tuon ylilämpösuojan kautta tuonne vastukselle. Ja sitten tässä on tehtynä sille, että niin vastuksen toinen pää menee tuohon termostaatille ja se on sitten niin kuin nollassa tuolla. Joo. Ja tuosta kun lähtee tuo ruskea johto kaukosäätimelle, niin se menee varmaan tuohon merkkivalolle sitten, että se tietää milloin se on valmis. Pitääpäs aukaista tämäkin tässä, niin katsotaan miten ne menee nuo johtovärit tuossa. Ja sittenhän siinä on kaukosäätimelle on nolla vejetty ja sitten on tuo mustan johto, mikä menee tuonne pumpulle. Eli tuohon mustaan johtoon meidän varmaan pitää nyt laittaa sitten tuo ratiokaako-ohjaan. Katsotaan vielä tieltä, varmistetaan tämä homma, niin jaa, siinä on oikein piirilevyy tehty tuommoinen hieno, että katsotaanpas kun nappi on tuossa. Tämähän on tuommoinen ihan painonappi vaan ja niin se yhdistää niin kuin tuon ja tuon. Niin silloin se yhdistää niin kuin mustan ja ruskeen. Niinkö se tekee? Kahotaanpas mitenkäs tämä mannaa. Joo, musta ja ruskea yhdistyy. Niin. Elikkä on niinku vaihejohto tuo ja tuo ruskea tuossa. Tuolta on vaan otettu virrat niinku tuolle kapulalle ja sitten kun painetaan nappia tieltä, niin se siirtyy tuohon mustaan johtoon, mikä menee pumpulle. Ja sitten tuo sininen johto on pantuna merkkivalolle. Joo, se on merkkivalon 0 on tuossa vaan. Kyllä. Elikkä eihän me silloin tarvita tästä kun nuo napin johot, eli niin ruskea ja musta johto, mitkä tullaan tieltä, niin noihin tiittuloihin pannaan sitten niin vähän roikkoa lisää ja siitä vejetään sille niin ratiokaakosäätimelle. Tiellähän on releen lähtö sitten, mikä niin ohjaa ja rele on kiemi on 12 volttia ja sitten kädet kestää 250 volttia AC ja 10 ampeeria, niin varmasti riittää. Joo. Pitäisiköhän ruveta näppäreimään Tehdäänpäs semmonen homma ensin, että niin pannaan releet tuohon. Nämä on tämmöisillä huppuliittimillä. Lähtisiköhän nuo ihan pyörittämällä, vaan kun ne on rutisteltu kiinni, niin tehdään tuolla, että niin katkaistaan nuo tuosta.
tuo poikki. Saattupas nyt tylsät leikkurit tulemaan mukaan, mutta tuollehan nuo lähtee. Tuosta niin vähän kuorittaan. Noin. Sitten on näitä löysin vielä tuolta jemmasta, niin on näitä vakoliittimiä. Nämähän on hirveän hyviä. Säpin taakse saapi niin laitettua sitten johot, niin ei muuta kuin tuonne vaan tökki. Noin, ja tuo pannaan tuohon toiseen. Nyt jää noita karvoja väliin siihen, mutta sinnehän tuo mennä. Noin. Se on siinä, ja sitten niin otetaan tämä toinen tieltä, tämä pumpuohjaus. On tylsät. Lähtee se siitä. Noin. Tää voisi käyttää johon kuorintatyökalujakin, niin se vähän helpottaisi tilannetta, mutta mennäänhän tuolle kun nykäs on. No niin, sitten pannaan siihen toinen vakoliitin tuolla ja tuonne tempastaan yksi naru tuonne. Noin. Sitten jääpi nuo laitimmaiset vappaaksi vielä. Ja näissähän mennään silleen tämä vakoliittimessä, että niitä on pitempiä ja niin isommalle johtokoolle ja pienemmälle. Ja se on aina tuo yksi rimpsu on niinku yhdessä. Ne on näppäriä. Joo. Nämäkin on semmosia vähän kuin sarjassa, että niin jos ei tiedä mitä tekee, niin silloin ei kannata hirveästi tehdäkään. Tuolta otetaan vähän roikkoa taustalta. Lisää tuommoinen pätkä noin ja niin katsotaanpas lähtisikö tästä niin tämä kuorivatukko. Tuo sivuleikkurit on kyllä nyt vähän huonot tässä. En mennä oikein leikata nämä. Niitä on useita. Otetaanpas useita leikkuria tuolla, niin sattuu nyt nämä huonommat justiinsa, mutta kyllä näillä nyt saa sitten kun vähän käyttää miilikuvitusta. Pannaanpas tuosta nyt poikki tuo. Niinku noin. Tuolla otetaan kaksi johtoa ja sitten toinen pian vielä tuosta. Tämmöistä pyhäpäivän rassausta. Nämäkin on vähän niinku tämmösiä harrastehommia, että se on sitten mukavampi jossakin missä ne tarvii savukoneetta, niin sitä ei tarvii sitten ohjata, jos on vaikka jossain toisella puolen niin tilaa, missä itse on, niin siinähän pystyy sitten niin kuin kaukokäyttöisesti käyttämään kun ei tuo piuha ei yletä ihan hirveän pitkälle tuossa. No niin, nyt siinä on nuo narun päät on tuolleesti, niin nyt ne vaan tyrkätään sitten tänne. Katsotaanpas kun tuonne liittimen pannaan yksi ja tuonne pannaan toinen. Ja sitten kun nämä päät yhdistetään tieltä, niin se on sama asia kuin painaisi tieltä tätä nappia. Niin nuo pitää sitten ruuvata tuonne niin relleen niin liittimiin kiinni. Eli sehän on vaihtokärki rele ja kommi on se yhteinen. Ja sitten on toinen kärki on normaalisti auki ja toinen on kiinni, ja sitten kun painetaan nappia, niin se on toisinpäin. Juu, pitää tuommoinen pikkuinen mäisseli käydä hakemassa vielä, niin jatketaanpa tuosta.
Juu, siitäpähän jatkuu. Nyt otetaan kommi tuosta. Tuo keskimmäinen. Aukastaan se. Noilla ei ole sitten väliä, että kummikopainen pyöräyttää siihen, mutta mieluummin miten voi. Eli kommia normaalisti auki, eli se on tuo seuraava on tuossa. Ja nuo tarvitaan. Sitten tyrkätään vaan piuhat tuonne. Pannaan ruuvi kiinni. Ei se tämän kummempaa oo. Tämä homma. Katsotaanpas menisköhän vielä tuon. Noin. Se kiinni sinne. Tuossahan nyt käypi verkkosähkö sitten niin kuin tällä puolella, mutta se ei mene kuin relleen kärkien kautta vaan, että niin itse tähän kytkentää. Se verkkosähkö ei mene, että Mutta kun se toimii 12/24 volttia tämä logiikka, niin tähän pitää sen takia sitten tehdä semmonen lisäosa. Katsotaan mahtuuko kyytiin joku tuommoinen verkkolaite. Nyt ei löytynyt pienempiä, mutta katsotaan jos se tuo kävisi hyvin niin tuohon kylkkeen jotenkin päivän. Menisikö se tuo alle sitten jonnekin, mihinkä se nyt laittaisi. Saattaa olla just niin kintaalla, että se ehkä männöökin tuonne. Onko tuo toinen puoli vähän niinku, siellä on sitten pumput ja kaikki nuo, niin sekään ei hirmu hyvä oo, mutta saadaan me nyt testattua ainakin tämä, että niin tää pitää vähän modifioida ja sitten niin hommataan joku pienempi tämmönen niin verkkolaite tänne. Joo, no ei siinä mitään. Nyt niin tehdään semmonen tappaus, että niin otetaan tuohon niin muutajaan tuo verkkojohto. Ja sitten kuoritaan taas tieltä tämä johto sillä keinoin, että saadaan siihen sähköä jostakin. Katsotaan mistä me saadaan siihen virrat. Noin. Noin jos se ois ja niin tuota. Se pitäisi niin laittaa nyt sitten ehtiä tieltä. Tuolla olisi tuo niinku 0 eli nuo roikat. Mitenkä se sitten tuo toinen, se tulisi kytkimen läpi tuohon. Vaastuksen läpi. Se pitäisi ottaa niinku tuosta johosta, joo. Kyllä. Ei muuta kuin napsautellaan tuosta poikki, niin pannaan siitä ensin nuo 4 johtoa näkyy olevan. Pitää käydä yksi vakoliiti ehtimässä vielä josta. Eiköhän niitä tuonne ole loutan pohjalle jäänyt, että saadaan niinku rakenneltua tämä patentti tästä nyt sitten niinku kunto. Noin ja tuosta otetaan noin ja sitten pannaan näitä yhteen tänne ja tuo näkyy olevan tuo yksi pakoliiti vähän isompi, niin paksummalle jaholle niin pannaan
Pannaan nuo sitten yhteen kertaan, ne mahtuu siihen kaikki varmaan yhden alle. Tai jos ei mahu, niin pannaan sitten useamman alle. Kyllähän nuo näkyy menevän tuolla. Noin. Ja siitä saadaan nyt nolla tuolle verkkolaitteelle. Katsotaanpas, kun sitä vielä vähän kuoria niin tullaan vähän pinta-alloa siihen enempi. Sitten tyrkätään se tuonne. Pannaan kiinni ja niin tuohon pitää sitten käydä hakemassa yksi Se on kun tuo virtanappi on päällä, niin se pitäisi oikeastaan tuo johon perään laittaa. Joo, niinhän me tehdään. Tuo nolla on vajettu tuolle kytkimelle, että sinne merkkivalo pelloo sitten. Ja tuossa keskellä on tuo syöttö ja valkeata johtoa myöten se lähtee sitten niin kuin eteenpäin menemään. Niin sillähän me otetaan tuosta se. Ja tuosta toinen. Noin. On nyt tuommoista rautalankan johtoa näköjään tuo lämpötunnisti. Tai ylilämpösuoja. Tuohon pitää vakoliitin käydä ehtimässä. Juu, jatkuu. No niin, löytyyhän sieltä yksi vielä niin. Pannaanpas nuo rautalangat vaikka yhden alle tuommoisen näpöttimen alle. Tyrkätään noin. Se imaa sen siihen ja eipä pysynytkään. Tehdäänpä sitten sillä tavalla, että niin pyöräytetäänpä nuo yhteen ja pannaan nuo kaikki sitten yhden alle. On vähän tuommoista jämäkämpää tämä rautalanka. Ennenhän ne oli semmosia, että niin tuommoiset niinku piivat kun sähköjuttuja tehtiin, niin nehän oli semmosia niinku huppuliittimiä, tähän vaan pyöritettiin. Niin kuin nämä on nämä valakkeet, mitä tässäkin oli niitä tötteröitä, mutta ne on oltu vähän isompia vaan. Mut nykyään ne on suosii näitä vakoliittimiä, nämä on ihan hyviä kyllä. Menisikö se nyt tuo? No nyt. Siinäpä se kytkentä pitäisi nyt sitten olla. Ja tämä muuntajan päästä tulloo sitten johto. Niin tiellä nyt on 12, joku hetkinen, tämä on muuten taisi olla 24 voltin tämä muuntaja. Joo, 24 volttia on. Vähän turhan niin jytäkään on tähän, mutta kun ei nyt muuten löytynyt, niin saadaan edes testattua. Toimiiko tämä mitenkään? Tuolta otetaan vähän mennään lähteä koko johto mukaan. Katsotaanpas kun tehdään vielä parempi tuohon niin kuin noin ja nyt onnistuu. Siinä tuommoiset haituvat on niinku vaippa on tuo miinus tuossa. On tämmönen johto ja niin sitten tuo punainen on plussa. Noin. Tuo ei tarvii noin pitkä olla, niin katkaistaan se tuossa poikki. Sitten se pitäisi saada tänne niin täällä on V plus ja V miinus, niin kaksi on tuommoista liitintä siinä. Niin sitten tyrkätään tuohon. Tuohon vaan nuo narumpia, että mihinkä se karkas oikein. Nuussa on tuossa. Noin päin ja
Miinus pannaan tuohon viereen. Noin. No niin. Semmonen tappaus on se. Nythän siinä on sitten tai pitäisi olla radio-ohjaus tässä härpäkkeessä. Tuo kaakosjävi joutaa laittaa kiinni. Tämä langallinen versio, se ei muuttunut miksikään. Eli se nyt pitäisi pelata sitten niinku kuumostakkiin. Tuohon pitää ehtiä vielä tuo muovikoppa, mihinkä lie hävinnyt, niin tuo vastaanotin laittaa semmosen johon rasiaan tuonne sisälle. Ei ole pelkkä piirilevy sitten tuossa. Näytillä. Peltilaatikkoon sisällehän ne jää nuo kaikki roippeet, mutta pitää nyt silleen olla kiinni kuitenkin siellä, että ei hölsky. Mutta nythän me voidaan sitä kokeilla kuitenkin, kun vähän tässä järjestellään näitä systeemiä sillä tavalla, että niin ei tapahdu hasardia. Joo, tuo pitää vielä koodata sitten, jos ei ole valmiiksi koodattu tämä kaakosäävin tuohon niin vastaanottimeen, mutta eihän siinä mikään, pannaan sähköön ja katsotaan räjähtääkö. No niin, nyt on töpseli seinässä ja niin pannaanpa virta päälle tuolta. Katsotaan tapahtuuko tässä yhtään mitään. Nyt pitäisi niin saada painettua opetusnappia tuolta. Niin kuin noin. Ja sitten painetaan A:ta. No niin. Releen vettä ihan oikein ja niin nyt sitten vuotellaan tässä, kun niin syttyy tuonne valot, että niin milloin se on niinku valmis. Nyt se lämpii siinä jonnin aikaa, että joo, se rupesi tuo lämmitysvastus nyt lämmittämään. Ja sitten kun se on lämmennä, niin tuo katkaisee sähkö ja se jää sitten siihen niinku lämpötilaan. Ja taas kun se jäähtyy, niin tuo naksaattaa sähkön päälle ja sillä tavalla se rupeaa sitten pelloamaan. Ennen sitä ei pysty käyttämään ennen kuin se on tarpeeksi kuuma. Mutta nyt sinne pelloa jo tuo kaakosjäävi ainakin releen naksahtaa. Joo, odotellaan vähän aikaa, kun se lämpiää. On mielenkiintoisia vehkeitä nämäkin, vaikka ne on yksinkertaisia tuommoisia, mutta sittenhän niitä on paljon kalliimpiakin, missä on isompi tuo vastus tuossa ja tankki on isompi, että sillä saa sitten savua jo ihan hirveästi tehtyä ja niin sittenhän niissä on jotain hienoja ominaisuuksia, niin kuin radiokaako-ohjausta ja kaikkea on valmiina, mutta pystyyhän näitä virittelemään sitten itsekin sen mukaan mitenkä tarvii, että ei se tuo vaikeampaa ole tuo homma. Kyllä se pönttö lämpii siinä. Hyvä homma. No niin. Nyt siinä näkyy vihreä palava, eli niin se naksahti ja niin aika kuuma on tuo pönttö. Kokeillaanpa se ensin tuosta omasta napista, kun painetaan. Joo. Sieltä rupesi höyryä tulemaan. Sitten kun painetaan tästä niin radiokaako-ohjausnapista, niin sekin toimii. Hyvin antaa höyryä. Kyllä tämä näkyy tulevan ihan reilusti. Kohta ei näe kuvasta mitään. Mutta tällä tavalla niin
onnistui tämäkin homma. Sitten ei muuta kuin lyödä se läjään vaan ja tuolle pitää ehtiä sitten muoviloota ja laittaa se kiinni tuonne ja virtan lähteen minä vaihan semmoisen pienemmän siihen, että se menee tänne sisälle hyvin, mutta siinä on se tekniikkapaketti ja miten toimii savukone. Joo. Lähetys varmaan päättyy siihen, kun kuva häviää tänne savuun. Hyvin tää toimii. Nyt voi ohjata sitä pitkän matkankin piasta. Ei mikään niin. Tämähän on hieno homma. Ei muuta kuin palataan astialle. Siinä on savukoneen anatomia nyt sitten selvitettynä. Ei kun palataan.